Tässä välissä täytyy sen verran mainostaa, me käytiin tuossa bändin kanssa tämän vuoden tammi-helmikuun vaihteessa tuolla Memphisissä edustamassa Suomea kansainvälisissä blues-kisoissa, mutta mentiin jo viikkoa etukäteen sitten Jenkkilään ja ajettiin Mississippin osavaltion halki New Orleansiin ja käytiin sen Robert Johnsonin kahdella haudalla, niin tähän kaikkiaan kolme, mutta se semmoinen todennäköisin pelkkä muistomerkki jätettiin väliin. Mutta meidän rumpali on toiselta ammatiltaan toimittaja, hän teki tästä meidän seikkailusta radiodokumentin Saatanalliset säkeet, eli se on Robert Johnsonista, tai tavallaan minusta tehty dokumentti plus muusikko pyhiinvaellusmatkalla Robert Johnsonin haudalle, mutta siinä niin kuin pohditaan sitten bändin kesken Robert Johnsonia henkilönä ja tätä myyttiä ja tarinaa, mikä Robert Johnsonista on syntynyt. Mutta tämän kuun 28. päivä torstaina tulee Yle Ykkönen radiosta 22.05. Saatanalliset säkeet ja uusinta on sunnuntaina ensimmäinen päivä joulukuuta, muistaakseni 16.05. Niin, siinä syvennytään Robert Johnsonin olemukseen vähän enemmän. Robert Johnsonistahan on tämä myytti, että hän myi sielunsa paholaiselle saadakseen soittotaidon. Että se hävisi välillä maisemista pariksi vuodeksi, mutta ehkä se johtui siitä, että se matkusteli paljon ja käytti kolmea eri nimeä, eli hänen liikkeestä ei ole hirveän tarkkoja tietoja. En tiedä, itsekin kävin Crossroadilla, mutta en tavannut paholaista siellä työllä. En tiedä, oliko se oikein. Me käytiin siellä, siis tämä todennäköisin hautahan on tuolla Zion seurakunnan hautausmaalla Greenwoodissa, mitä niin kuin pidetään aitona hautana. Sitten siinä lähempänä on sellainen todella pieni hautausmaa, en muistanut nimeä. Mentiin sinne, niin siellä oli paikallinen alkuasukas, näytti meille se haudan ja sitten sanoi, että näette sitten tuolla tuon tieristeyksen kaksi hiekkatietä. Mä niin, toi on se Crossroads. Niitä varmaan on siellä useampia, mikä kysytään. Mennään vähän Robert Johnson ja Walking Blues.
Vuokin kyllä. Kiitos.